kaikille, Arttu Mahlamäki taas täällä pelaamassa Over the hetkeä, eli aidan ylitse pelaa taas tällä hetkellä. Täällä käy välittäkö siitä kamera hiukan pätkii ihan reilusti. Ja muutenkin yritin päästä eilen ja 20 katsojaa oli katsonut eilen minun pelivideoni. Tämä on niin tyhmä peli kyllä ihan tosiaan. Mennään vähän pelaamaan eilistä kenttää. Katsotaan pääsemmekö hänen kenttänsä läpi. Tuskin me pääsemme. Otan kapulan pois. That looks inviting. Humans sure know how to make stuff sparkly. Oho. Vähän liikaa ääniä. Tää on ihan jees telkkari. Ihan kiitos telkkari. PlayStation 2 ihan smukee. Aidan yli pelaamispeliä. Ja aidan yli hypitään näköjään tälläkin kertaa. Minä en halua osua sähköjohtoihin, niissä tapahtuu näin. Juuri noin. Vasara minun. Vasara kuuluu minulle. Jaha, minä niinku muutuin oravaksi. No niin, sitten hän heräsi sitten. Nyt mennään hiipien. Tää on kyllä ihan peli. No niin ja Ja minä juoksen taas tällaiseen ruttoon. Eilen minä hävisin tähän asti peleissä. Palloja lentää ihan tarpeeksi. Joo. Ase siitä. Oli Teata. Katso juuri Teatan kanavia. Voi rutto. Aloitan taas alusta. That looks inviting. Humans sure know how to make stuff sparkly. Katsokaa siellä toisella puolella tietokonetta tai tablettia tai puhelimen päässä, niin ihan loppuun asti tämä tykätkää tai tykättää. Jos te tykkäätte, painakaa ihmeessä peukkua, mutta jos te tykkää, niin painakaa sitten ja pistäkää kommentteja, mitä pelejä pelaisin tälläkin hetkellä. No niin, minä haluan juosta vaan pakoon. Minua ei nyt haittaakaan niin paljon. Otetaan CD. Aha. Joku luippari. Jaha, minä pääsen sitten tällaiseenkin. Jaha, siellä on pyssymies. Ammutaan se siitä. Ihan kuoliaaksi, älä lyö mua kaulimella päähän. Sinä sait vähän turpiisi siitä niin. Jaha, hän joutuu häkkiin. Jaa.
en oo auttanut. Ja kuolen, niin siihen saan vielä joku sydänkohtauksen siihen. Jaha. Pelasin tätä niinku pikkusiskon kanssa ja nämä possumit haluaa katsoa CD-kasettia, elikkä CD-kasettikoneella haluaa katsoa Shrekkiä. Shrekkiä haluaa katsoa ne. Aha. Me menemme sitten Shrekki TV-juttua hakemaan. Elikkä tuommoista olemme hakemassa. Elikkä jotain Hatboxia ollaan hakemassa. We're all meeting at the end of the street. See you there. Jaha. Neliöstä voisi painaa myös. Yes. Me pääsimme tämänkin kentän läpitse. Ja kuten lupasin tänään, että teen pelivideoita lisää, niin minä ajattelin sitä tehdä, kun ei jaksa pelata muita. Muistakaa ehdottaa pelejä sitten ja muitakin. Muistakaa ehdottaa. Niin että muistakaa sitten ehdottaa pelejä, mitä pelaisin. Ja tykätkää ihmeessä tästä videosta. Ja ihan totta kai tykkäätte. Jos te tykkäätte, painakaa peukkua. Käymme nyt katsomassa, pääsenkö me ajamaan vihdoinkin rallia. Ja sen me pääsemme! Pääsemme vihdoinkin ajamaan pikkuista rallikisaa. Katos. Aha, mä oon niinku punainen. Aha, tulta. Tää oli Vilman ja mun lempipeli. Mun elämät loppuu. Ei, sydän. Tämä oli Vilman kanssa niin hauskaa, me pelattiin tätä me pelattiin tätä silloin viimeksi 12 asti. Pelattiin 6 tuntia yhtäkkiä. 6 tuntia, että päästiin ajelemaan ja ajettiin sitten samalla. Ja monta kertaa alettiin alusta ja uudelleen ja tultiin sitten tällä ja näin ihan vierekkäin ja mentiin katolle ja ympäri ja ihan parhaimmillaan.
muista laittaa se kommentti ja tykkäyksiä. Painakaa peukkua ihmeessä. Minä ostin tämän pelin juuri 2 päivää sitten. Ja se maksoi tasan 20. Kyllä nyt tällä niinku on ihan viihteeksi peliksi tämä näin. Aika autoilta ruohonleikkurista tulee tulta, tai ruohonleikkurista vaan golffiautoista tulee tulta ja ne tekee mustia jälkiä nurmikkoon. Nurmikossa mustia jälkiä. Oh yeah. Kun minä kuolen, niin peli loppuu tällä sekunnilla. Oh yeah! Oh yeah! Yes! Ovin! Minä voitin pelin! Ja siinä mäkee ylös. No, tällä kertaa meidän pelivideot oli tässä. Ja tuottakaa ihmeessä semmonen juttu, että ihmeessä tykätkää niinku pelejä näistä, mitä minä nyt tein. Painakaa ihmeessä peukkua. Painakaa ihmeessä peukkua ja tykätkää videosta. Se on tältä päivältä moro.